No niin, hyvää puoltapäivää vaan kaikille ja kiva olla täällä tänään. Ja, hyviin tapoihin puhuu ehkä itsensä esitellä, niin mä ajattelin nyt olla sen verran hyvä käytöksinen, että kerro kuka mä oon. Eli mä olen Anne Lähdes, OH2 YYL, OH2 MXS, OH6 MXS, OK25 YYL. Ja mä olen Tervolta Etelä-Pohjanmaalta kotoisin. Asuin 3 vuotta aikoinaan tuolla Hämeenlinnassa ja sitten... Ja loistava CV. Kiitos. Ja sitten sieltä mä muutin Helsinkiin ja asun nykyisin Espoon. Ja mä oon Teuvan radioharrastajien OH6 AT:n kasvattija. Loistava kerho, valitettavasti nykyisin paketissa, mutta ennen meillä oli kerhoilta joka ilta. Et se kertoo vähän, että meillä oli talo täynnä porukkaa. Ja ennen kaikkea nuoria. Silloin joskus ennen hyvän aikaa 90-luvulla. Huotain 90. Ja voin kertoa, että en ole koskaan ajanut fillarilla niin lujaa postiin kuin silloin mä ajoin. se oli itse asiassa, mä sain kuulla siitä jalkikäteen. Tuli vähän ajettua kuempaa. Nimenomaan. Ja jos ajattelee, mitä tunnustusta mä oon saanut, niin Koposen palkinto tuli 2008 SRALin toimesta ja Vuoren titari 2014 SRALin toimesta. Ja mitä pelitioita mä oon tehnyt? Tässä on oikeastaan kaikki, eli OH6, Matti Eksä Sakarina, mä oon aloittanut Ahvenanmaalta. Ja sitten Reunio oli sitten viimeinen pelitio 2015. Ja mä oon erikoistunut näihin yhden ihmisen peditioihin. Ehkä mä yritän niinku vähän itteekin testata kautta näyttää, että kyllä porukalle, että pärjää ja aina muuta vastaavaa. Mutta sanotaan näin, että yksi mikä on niinku fakta. Jos sä lähdet yksin naisena, niin kyllä pajotti on taattu. No niin, FR-OH2YY-reunion. Mission melkein impossible. No juu, miksi mä tollaiseen otsikkoon päädyin? Niin se johtuu siitä, että ei se aina niin helppoa ole. Eli mulla oli ongelmia valmisteluissa ja mulla oli ongelmia ennen kuin mä lähdin matkaa, josta mä tulin sitten kertomaan tässä esitelmän aikana. No, aluksi oli hirveästi suunnitelmia. Mietin, mihin mä meen, mihin rahat piisaan, mistä mä saan rahaa? Onks mitään järkeä? Ja onko uhrauksen värttiä? Meneekö mä sinne vaan niinku tyyliin C-kulta hakkaamaan, että tulee melkein kuin turistireissu. No, mulla on onneksi sen verran hyvä kaveripiiri, että ne sanotaan, että anna palaa vaan. Ja sitten tuli. Sitten tuli lähettyä vähän useamman kerran. Hetkinen, mitäs tässä kerkes vaihtua? Kerran jo kerkes vaihtua yksi pykälä takaisin. Ei vaihtuu koko ajan. No niin. Joo, mikä mennäs tohon. Joo. Sitten monien suunnitelmien jälkeen mä valitsin reunionin. Ja miksi mä valitsin sen? No, sinne on loppujen lopuksi aika helppo mennä. Septimaa, Ranskan alaisuudessa. Matka oli vähän inhottaa, kun 25 tuntia piti lentää. Ja Intian valtamerellä ja muutenkin ihan semmoinen turvallinen, siisti valtio. Miettikääs, jos mä lähtisin jonnekin arabimaahan, niin mä varmaan kivitettäisiin hengiltä pelkästä morkkimisesta. No, kun ei autokaan saa ajaa näin sitten. Niin. Ja pääkaupunki Saint-Denis de la Réunion ja kieli oli ranska ja valuutta euro. Hinta suhde Suomeen oli suurin piirtein oikeastaan samanarvoinen euro kuin täälläkin, että ei nyt mikään silloin kovin edullinen maa. Oliko ne kaikki puhtaasti ranskan kielissä? Hyvin harva puhuu täyttä englantia. Joo, eikä kun me oltiin tuon Juhan kanssa siellä Rodriguezilla silloin lähisaari, niin siellä oli tätä kreolia, joka oli tämmöinen intian sekoitus, että oliko teillä semmoista niinku
Että se ei ole niin puhasta ranskaa, vaan siellä on tätä niin sanottua kreolin kieltä, joka on sekoitus Intiasta. Ja... No, mä en osaa ranskaa, että niin, mä en muuta tulla kysyä sitä eroa. Että tuota, mutta niin, mä tulin ihan hyvin toimeen niiden ihmisten kanssa. No, jos ei englanti riittänyt, no merci beaucoup ja tällaista mä nyt saat osaan. Mutta sitten ruvettiin, otettiin kärk käyttöihin siinä muualta. Joo, niin ei tekin. Joo. Tosiaan siellä on, tämä oli mulle yllätys, yli 800 000 ihmistä, tuliperäinen saari, ja se oli aika hauskan näköinen, kun se tulivuorisia ja tuprutteli omaan tahtiinsa. Minä sitten vähän katselin silloin, että okei, mitenköhän tässä käy, mutta paikallisille se oli ihan tuttu juttu. Yksi tärkeä kriteeri, miksi mä valittiin juuri reunion, oli se, että amatöörimielessä Most Fun-listalla Pohjois-Amerikan 80. Mä luotin siihen, että kuso kulkee just nimenomaan Rapakon toisella puolella. Oho. Se vaihto jo. Joo, mä otan ton pois, se on aika herkkä tuo hiiri. Joo, UTH oli sitten tuolla länsirannikolla St. Kilda City Pines. Kiva, idyllinen paikka. Ja tyypillinen ranskalainen paikka, mutta sanotaan, että ei aina nämä tien viitakkaa ollut kohdalla, jos näin voi sanoa. Kyllä mä kävin piipahtamassa, se oli vähän kuuma. No, riskinä tietysti oli syrjäinen sijainti. Miettikääs, mä olin siellä ihan maailman toisella lairalla, jos viskiviskiikin vorkit, niin ei se ollut mikään Karibia eikä tälleen. Eli kyllähän siellä sai niin kuin sitten takos sitä C-kuuta jonkin verran, että sai niitä kusoja. Mutta toisaalta, jos ajattelee niin kuin viski-viski-kisaakin, mä olin kerran. Se oli mun mielestä paras. Ja tuossa nyt tulee noin hintatasot ja näin edespäin. Ja, no joo, eikö se ole niin, että tavoitteet pitää olla, joten mä pistin heti itselle tavoitteeksi 10 000 kusoon. Ja mä ajattelin, että 10 päivää, niin mä kuorvee, että pystyis ehkä, jos kellit suo, niin vorkkimaan se 1000 kusoon päivässä. No, sit kun mä lähdin reissuun, niin mä sain sitten avustusta Ohodijaksalta. Mä sain mukaan toisen lineaarisen, eli heillä on tämmöinen Muffet linukka plus sitten poveri ja tuneri. Ja sitten myöskin QSL-korttiavustusta heiltä tuli. Markku Oho 3 Heikki Y lainasi Miraken ja poverin sitten tätä kaustoon. Ja se, miksi mä oon tuonut tänne nyt, täällä on linukkaa, siinä on Mirake. Siinä on K2, siinä on pientä poveria, kiiriä, analysaattoria. Niin mä oon tuonut nämä sen takia tänne, että mä haluan havainnollistaa sitä, että mitä mulla on ollut siellä matkassa. Ja nimenomaan, että mä en suosi mitään monsterikokoisia juttuja. Eli mulla on toi K2 ja mulla ei ole aikapäiviä sanottu, että no miksi et hanki sitä K3, sillä on parempi workki. Mutta mä haluan workki tolle. Ja jos ajattelee tätä Mirakea ja sitä Muffettia, niin ne on suurin piirtein samankokoiset, joten ei ole paha, eihän. No niin, sitten me otin Janneen ohkuus Lauri-Pertta Viskiin yhteyttä, että viittis duunata mulle nettisivut. Hän teki mulle erillisetkin nettisivut tuonne Farao Jussi St. Bartolomeon pelitjolle. Ja mä halusin samaa lainia. Ja hän sitten teki ne mulle ja onnistui mun mielestä tosi hyvin ne sivut. Ja osoitteeksi tuli sitten www.roh2yl.com. Sitten mä otin Jarin on Pertta Kidioniin yhteyttä. Hänellähän on tämä keliennustusohjelma ja hän sitten räätälöi mulle sinne sivulle oman keliennusteen ja se oli oikeastaan aika hyvä. Se palveli aika hyvin niitä, jotka halusi workkiin mua, plus sitten mua itteen. Se oli aika, kun sä meet tonne tavallaan, kun ei ole enää Euroopassa
niin tota, se, että sä uskot siihen, mitä sä, niinku, mitä sä meinaat ruveta workkimaan, niin se on sellainen asia, että tota, tuota, niin, niin, tavallaan tämän keliennusteohjelman kautta sai vahvistusta. Kun sä oot väsynyt, niin sä et jaksa niin kristallin kirkkaasti ajatella, niin tuolta oli aika helppo katsoa. Ja sähköinen logi tuli sitten Michael Welsin Gideon 7 Ville Jussi Riston toimesta tämä kublog.com tuota sivustolta. Ja mä pyrin tätä logia mahdollisimman paljon updateaamaan sen takia, että tuota, halusin, että se on siellä, kun siellä on eri peditioita ja peditioiden logia, niin mä halusin, että se on siellä ykkösenä, että ihmiset huomaa, että hei, toi logi, toi peditio on käynnissä. Millaiset yhteydet sulla oli siellä? Mitä? Millaiset yhteydet oli siellä? Netti. Mutta mitä? Millaiset yhteydet ne oli siellä? Ihan perusnetti siellä, se olisi piuasta tai oma netti. Ettei ole mitään ongelmia siinä alueella? Ei. No niin, kun mä edelleen, tai tuossa vähän aikaa sanoin, että mulla oli kaksi asemaa. Tässä on mun pääasema, milloin mä workin. K2, mapetti, penseri, hopen kannettava. Ja sitten mulla oli, mä laitin tonne ton kaapelin. Mulla oli kaapeli yhteensä 100 metriä mukana. Eli sitä uutta kaapelia. Antenneja oli vertikaali 10-30 metriä, vertikaali 160 ja vaihdistetut putternutit plus sitten kevisärmeen. Ei, mä en suostu edes ottaa mitään jakeja tota, niin, mukaan, että sanotaan, että tää on mun mielestä semmonen hyvä niin kuin matkapaketti. Tää vie sille inhimillisesti perille, eikä maksa kauhean paljon. Sitten tässä on, mitä mulla voi varalla. Eli tota ihan tota niin tämmönen toimiva asemakokonaisuus. Ja näiden lisäksi mä lähetin vielä kuriirilla sinne paketin 15 kilon paketin etukäteen. Mä sovin, kun mä vuokrasin sieltä villan, niin tämän villan omistajan kanssa, että hän hakee sen sitten ja näin niin tota, niin. Niin sain sitten mukavasti sitten etukäteen sen tavaran paikan päällä. Juu, alussa oli ongelmia. Tota, mutta puolitoista viikkoa ennen lähtöä reisi revähti. Mä kaaruin semmoisella kivilattialla ja tota, mä menin vaan töihin vielä sitten ja yritin olla ouch. Mutta tuota, niin, sitten mun tota, niin, mustu ihan jalka täältä kokonaan, niin pakko mennä lekuriin ja lekuri sitten tota niin, kun mä sille sanoin, että kun pitäisi päästä puolentoista viikon kuluttuun reissuun, niin sanoin, että no problem, että hän kirjoittaa sulle sellaiset voitteet ja että päätkyä reissuun ja näin oli, tota, ei ollut jalka mustana, mutta kipeänä se oli kyllä vähän vähdössä. Lennon kulki Helsinki-Lontoon maurioitusreunion kautta. Ihan kätevä väylä mennä. Ja sanotaan, että oli semmoinen noin 3 tuntia per paikka odotusta, että se ei ole mikään paha lentokentällä. Päinvastoin mä opin Farao Jussien jälkeen sen, että kannattaa varata vähän aikaa. Jos et sä varaa sitä aikaa, niin se voi olla, että osa sun tavaroista jää sinne, niin kuin mulle jäi Farao Jussien Pariisiin jumiin. Ja sitten mä soittelin tota, pitkin tota, niin Ranskaa, että mä saan tavarin sieltä vekeen. Sulla on orkista yhtään aikaa vai onko se nopea vaihto? Kyllä mulla siellä oli. Mä itse asiassa siellä nukuun. Orkista? Juu. Siis lentokentällä. Se ei voi saada niin 3-8 sen jälkeen. En. Mä kerron yhden. Mä oltiin siellä Rodriguezilla, me piti palata Suomeen. Niin kun me lennettiin Mauritiukselle, niin Mauritius, että ei olekaan nyt lentoa Ranskaa, niin me vietiin ja ajettiin sinne hotelliin. Me oltiin hotelliin, sitten aamuyöllä 4-5 aikaa heräsi. No niin, nyt lähdettä kentälle. No niin. No. Ja tota, no ensimmäinen asia tietysti, kun saapui sinne saarelle, niin oli se, että piti tota, niin auto vuokrata ja se oli tosi kuuma.
Ja sitten mä vuokrasin tommosen dusteri. No se oli vähän semmonen, kyllä se oli nyt ajoi ja sinne meni kamat ja näin, mutta se oli vähän semmonen, voisko sanoa, muovinen versio. Mutta hyvä se oli ajettava. Ja saarihan oli valtavan kaunis. Joo, mä vuokrasin QTH sitten niin kuin ihan kunnon QTH. Elikkä mä suosin näitä villoja sen takia, että mulla on se oma rauha. Mä saan tehdä siellä mitä mä haluan. Ja eikä tarvi miettiä, että välkkyykö jossain hotellissa valot tai jotain muuta vastaavaa. Ja ennen kaikkea on tilaa. Ja tässä piti olla ja oikein kyllä aika suhkot iso se puutarha, mutta siellä oli sitten puuta ja puskaa. Ja niin sanotaanko, että ei se nyt se koko aivan sitä ollut, mitä mulle kerrottiin. Ensimmäinen asia, mitä mä siellä tein, oli se sitten, tai toinen asia, että mä lähdin ostamaan tätä ruokaa noin viikon ajaksi. Siellä oli pakastimet ja näin, niin mä ajattelin, että eipä tarvi sitten kaupassa kauheasti hypätä. Ja lisäksi me joudun ostamaan vaatteita, kun se oli niin kauhean kuuma, niin oli pakko sitten pellava vaatteisiin ja puuvilla vaatteisiin. Just. Sitten koitti se Akan paras ääni. Mulla oli ensimmäisenä 10-30 vertikaali ylhäällä. Ja 18-19 uuteisilta tuli sitten UAK. Tauno heitti Zetan kanssa ensimmäinen kuso ja totesi, että nyt pelittää 30. Kello oli kohtalainen 30. Ja hyvin pian siinä tuli ensimmäiset suomalaiset tässä järjestyksessä lokiin. Ja turkulaiset. Juhakin on täällä, mutta se on tuolla mökissä. Se ei ole valitettavasti tässä nyt paikalla. Joo. Nootavissa. Niin, mutta Juha on sitten leviä. Joo, tässä on sitten asema. Eli läppäri, K2, sitten siellä on tieri, poveri, penseri, tuneri, vinukka ja poveri. Ja tästä mä oon erityisen nopea. Kattokas tätä mun vorkkimispöytää. Siellä on silityslauta-alla, sitten siinä on yksi puutarhapöytä, semmoinen pieni, ja sitten siellä on vielä 3 kaapihyllyä. Oletko sä Aane kohtaa miettinyt, että se aina on hieno nainen, joka osaa sähköpittää? Ei kannata miettiä. Joo. Mä itse asiassa tuossa alussa vähän unohdin, niin mä pistän tästä kiertämään. Mulla on tämmönen nätti, jossa on kuvia ja juttuja Reunionilta. Pois sitten, tässä on mun Reunionin kusot ja sit siinä on myöskin muita kusoja, mitä mä oon workinut 2015 aikana. Eli laitetaanpa tästä näin, niin näette. Oliko bikini kuvattiin? Ei oo. Ne saa nyt bikinikuvat, kato joku toinen, kato. No niin, sitten päästiin seuraavan aamun. Ja mä menin aamiaisen jälkeen ulos, mutta mitä tuolle on tapahtunut tuolle vertikaalille? 10-30 kaatunut. Siellä soi yötsällä. Mä olin niin kuin sillä, että no niin, alkoipa loistelemaan. Oli niin kuuma, että alapään kiinnitys petti. Se oli nippusiteillä ja teipeillä kiinni, niin se petti. Ja siinä aamun aikaa, kun mä sain korjattua sitten tämän 10-30 vertikaalin, niin mä myöskin nostin ton vaiheistetun putten. Mutta katsokaa, se kun te olette peritiolla, et sä voi ruveta siellä sahailemaan kenenkään puskia poikki, eikä mitään muutakaan. Niin sä joudut aina miettimään, että miten sä nyt laitat nämä antennit. Ja tossa on paikallinen pyykkinaru. Ja sitten toi pyykkinarun se toinen pää, niin minä siihen sitten kiinnitin tämän vertikaalin. Ja siellä on pyykkipojatkin tallella. Ja tässä se oli pystyssä tämä vertikaali.
muovinen juttu, se on PVC-muovia, niin nämä oli mennyt ihan ötkältä. Kuumus tosiaan niin kuin teki omat tepposensa. Ja nyt mä pyytäisin kahta avustajaa tänne. Niin mä haluan näyttää vielä tästä 10-30 vertikaalista. No niin, tää ei oo sitten mun vanhempani, eikä tää oo mikään pyykkinarukka, että ihan vaan tiedoksi etukäteen. Eli idea on se, että nämä PVC-renkaat pitävät nämä säteilijät kasassa. Ja mä oon merkannut tänne joka ikiselle bandille oman paikkansa. Ja tähän väliin tulee onki, 8-metrinen onki, joka on tässä paketissa. Ja mä kerron sitten, miksi se on tuossa paketissa kohta. Niin tänne vaan onki. Ja hyväpää kiinni nippusiteillä tai teipillä. Ja tuolla toisessa päässä on sitten, että niinku toi säteilijöiden paikka. Ja täällä on sitten tässä kasassa tämä sama antenni. Miettikäs. Tässä on nämä PVC-rinkuat. Sitten täältä löytyy radiaalit, 3 radiaalia per bandi. Sitten täällä on yhdistäjä, johon yhdistetään esimerkiksi tuonne noin säteilijät plus radiaalit plus koksi. Ja sitten kun tähän laitetaan vähän nippusiteitä, niin arvokkaas paljon tämä painaa. 3 kiloa. Että ei paha. Menee videolle. Ja nimenomaan nämä radiaalit kannattaa, no mä oon teipannut tämän kunnolla, mutta mä oon tehnyt PVC-muovista tällaisen kalaruoron. Eli mä oon per bandi sitten laittanut nämä radiaalit, niin tästähän on hirveän helppo niin kauan kuin ne toimii. Ei nämä ole ikuisia, niin te tiedätte varmaan. Mutta sanotaan, että kyllä tämä niin kuin sanotaan, että oman asiansa hoitaa. Ja täällä antennilla mä oon vorkkinut kaikki 10-30 kusot. Niin esimerkiksi Vaara Jussesta ja Vaara Riskosta. Ja hyvin on tullut kotimaan. Ja jos ottaa huomioon sitten nämä säteilijät, niin näitähän nyt joutuu välisyhentämään tai pitentämään tai miten nyt on, riippuen paikasta. Niin ei mitään muuta kuin teippiä kääntää tämän, ettei tarvitse mitään katkaista. Niin sen saa sitten että se ottaa sen kyllä, että se menee vireisiin. Jos joku haluaa ostaa tällaisen antennin, niin ostaa Digman klappin, että maksaa 10 000. Se on aikakäyttöön. Hei, tämä on nimi, tämä on logo 2 ylälpesijaa. Aina saa tuon provikkaa. Lasku myytä. No niin, sitten mennään kun mulla on ne vaiheista putterut. 40-80. Tässä se on oikeastaan yksinkertaisimmillaan. Eessä suuntaaja, takana heijastaja, eteen 1/2 lambdaa, taakse 1/4 lambdaa. Sitten tuolla välissä T-liitin, johon sitten on kytkettynä syöttöjohto. Ja tämähän nyt kuitenkin vie jonkin verran tilaa. Mulla on jenkkisuuntaan tämä laitettuna. Ja jos ajattelee näitä pituuksia tai täysyyksiä, niin 80 on vähän yli 21 metriä ja 40 vähän yli 10 metriä. Sitten radiaalit, 3 per bandi. Ja ton kaavan varmasti radiomatörit tuntee. Näin. Joo, sitten vielä vaiheistuskaapeleista. Mä nyt ajattelin helpottaa teitä ja laskien nämä tänne valmiiksi. Eli suuntaaja 80 vähän yli 28 metriä ja vähän yli 13 metriä 40. Ja heijastaja on sitten 14 risat, 80 ja 7 risat 40.
Ja mikä tässä nyt on sitten äärettömän tärkeää on se, että nämä pitää niinku erikseen virittää, muuten menee homma susille. Ja niin kuin näette tuolla alhaalla tuossa kuvassa, yksi puttermutti makaa, ottaa seuraava vaihetta. Ja tässä on sitten se, minkä mä toivottu virityspiste. Ja tuota, näillä se olisi pitänyt pelata ihan jees. No miksi tällaista tehdään? Mitä tällä saavutetaan? No, vai 3 desibeliä parempi paineistus kuin yksinäisellä putternutilla tai dipolilla. Sitten etu-takasuhde paranee, häiriöt takatulot, häiriöt vaimenee 15 dB. Eikö kannata? Kyllä. Oliko häiriöitä yleensä? No, kyllähän se oli häkeä kuin Pohjolassa, niin jos ajattelee näitä kaikkia bandia, mutta sehän on sitä radiomotorin elämä. Tästä on putternutit nyt on. Ja tuolta näkyy tuo alhaalla tuo vaiheistuskaapeli. Ja niin kuin näette, mä olin viirakos. Siellä oli kaiken maailman noita tosiaan puskia ja muuta. Ja... Tuolta on mitä viirakos. Ei ole viirakos. Sekä on 3 metrisiä katkuksia. Siellä oli semmoinen piikkipensas, johonka mä aina välisin itteeni. Eikä mä oppinut ollenkaan. Mikä on sun käsitys, jos sulla on palloja tuolta ympärillä, että haittaako se tuota singun etenemistä, vai onko se sen verran kuivia, onko se oletusarvo, että ei ole sähköä? Kyllä siellä niin kuin siis sanotaan, että tuolla paikan päällä niin se on melkein pakko niin kuin olosuhteiden mukaan elää. No, 160. No se tontti ei ollut paras mahdollinen. Ja mulla oli antennina L-vertikaali, joka löytyy tästä. Tästä puuttuu narut, mutta tässä on suuntaaja. Ja tässä on myöskin toi eristin. Miksi suuntaaja? No ei vedellä. Ja sitten tässä on maatasot. 4 maatasoa. No. Ja kun tähän, ja tämä mötikkäkin, niin mihinkä tämä tulee tai yhdistäjä, ei ole paha. Että ja tämä workii, hei. Mä workiin Suomeen tälle. Ja okei, mä oon nähnyt, että kaikilla ei ole tätä eristintä, mutta mä oon joskus itse 160 workinut kisan talvella. No silloinhan se menee vireeseen, mutta en kyllä suosittele, jos on vähänkin kosteita. Että kyllä se on niinku ihan hyvä. Ja sitten, tosiaan, säteilijälampa on noin 41 metriä pitkä, nimenomaan tuossa. Ja 39 metrin kohdalla sitten tuli 1825, sain tuon resonanssitaajuuden. Syöttöpiste oli ruusupuskas 1,5 metrin korkeus. Millä sä mittasit kyllä resonanssitaajuuksia silloin? Mitä? Millä sä mittasit? Totta kai mulla on analysaattori, joka löytyy täältä näin. Tää oli mun käsilaukus. Joka naisella on MFI aina mukana. No. Tiedättäminen paljon minä rakastan. Ainakin mä tiedän, kun ei sun tarvitse. Kuuntele, me olemme hiljaa kuunnelleet, mutta ainahan täällä on, että vittu, sä oot tehnyt taas päällitävää asiaa, mutta go for it. Ei se ole. Me ollaan kuultu ja on marjattu ja se toimii. Okei. Mä nyt laitin tämän sieltään, koska minulta on muutaman kerran kysytty, että... Anteeksi, se on kaunista tietoa, onko se peittävä? Joo, Leili on täällä. Joo. Että, miten sä nyt sen 160 laitit, niin mä ajattelin, okei, tuli virhe. Mä piirsin 6, koska ne ovat palavuja. Eli maatasot, sitten säteilyjä ylös 1,5 metrin korkeuteen. Sitten tuolla on tuo puulatvas, tämmöinen narusilmukka, mistä se säteilyjä lähtee tuonne eteenpäin. Siellä on eristin ja sitten naru, minkä mä oon kiinnittänyt tuonne pikkupuuhun.
pahoittelen tätä, että tuikin nyt paumoja siis sijaan kuusta. Mutta niitä on helpompi piirtää. No niin. No niin. Tässä olisi sitten 160 antennin laittamisesta tämmöinen surkuhupassa kuvasarja. Miettikää tuossa ensimmäisessä kuvassa. Näettekö se tuo yhäällä on tuommoinen konki? Niin, tuonne keppi. Niin, tässä kävi niin, että tuo puu oli niin tiheä ja se oli ainut puu, minkä mä olisin pystynyt sen laittamaan. Et mä siinä, vaikka se kuinka heitettiin, ei se mennyt läpi sieltä oksia. Mä joudun kiipeen tuonne puuhun. Mä menin hellemekko päällä ja miettikää, kun se oli tähän asti. Niin mä koko ajan rukoin, että kukaan, toivottavasti kukaan ei näe. No joo. Ja tuota mä tulin sieltä ihan naarmulla takas. Et mä vein tosiaan nippisteellä kiinni, se oli aika leveä toi puu, niin mä vein tuonne ylös ton ongen. Se on 8 metrin onki ja toi tosi korkea toi puu, niin mä sain sitten sen tonne kiinni. Toinen sitten, siellä oli tikat, niin mä sain sitten vähän pienempään puuhun ton toisen pään. Ja tossa oli sitten syöttöpiste ruusupuska. Siellä oli semmonen kehikko ton ruusupuskaa pitämässä paikallaan, niin mä sain sitten tuon syöttöpisteen siihen. Mut suurin ongelma oli se siinä, että kun se oli huono se tontti 160, niin mä joudun pienen matkan viemään sitä peltikaton yli, ja sehän oli paha juttu. No niin, sitten sitä saarelaisen elämää. Se oli muuten kivaa. Ja mulla oli ihan niin kuin sanotaan, että kun mä siellä olin, niin oikeastaan sanotaan, että tuli vähän semmoinen olo, että tuunko mä meidän ulkoon. Mutta tavoite kuitenkin, 10 tonnin tavoite, eli 1000 kusoa per päivä, mä joudun siitä luopumaan. Kellit ei ollut sitä. Yksinkertaisesti mä workin joka päivä. Mä workin niin paljon kuin mä pystyin. Ja aina se pailoppi hiipui. Ja yksinkertaisesti mä vähän niin kuin workin kellon kanssa kilpaa. Mutta ei auta ikku markkinoilla, että siellä ollaan niiden kellien armoilla. Mä yritin sitten, mä monelle lupasin, että mä kuuntelen tätä ohot pois. Ja kyllähän oli aivan upeita workkia sieltä ohoita ja suomalaiset sinkut tuli itse asiassa aika hyvin läpi. Ja piristyksenä oli nämä 260 kusoa, jotka tuli ennen viskiviskien. Eli oho 3 Kidio David, oho 2 Matti Arne. Pääsivät 160 läpi ja sen jälkeen ei tullutkaan sitten kaksi muuta tai toinen taisi olla Rodikesillä ja toinen on yksi venäläinen. Joo, mitä se akka sitten niin kokee porkki? Mä aktivoin 9 bandia. Ja mä päätin, että kun mä lähden porkkimaan, niin mä menin sellaista vähän niin kuin myötäpäivään kelloa niin kuin mentäisi. Eli kun yhdeltä bandilta hiipu kellit, niin sitten seuraavalle. Ja jos ei kuso kulkenut, niin sitten seuraavalle. Ja paras bandi oli 40 metriä. Sieltä tuli 1405 kusoa. Ja huono on olisi tästä 60, 4 kusoa. Mut 2 ohota, jee. Pettymys 80. Vain 8 kusoa, vaikka mä laitin vihjeitäkin. Ja kaiken piti olla kunnossa. Impedanssi on ihan alright. SVR toi alta 1,5. En ymmärrä mikä tökki. En todellakaan. Mut jenkit yllätti aika hyvin, miltei joka bandilla niitä tuli niin kuin ilmasillan kautta aika häirittömästi ja niitä tuli tosi paljon. Kerroko vielä, että mihin sitten mun pääosin nää 40 metrin kusot suuntautui ja toisaalta 80 metriin? 80 metrin kusot oli lähinnä Etelä-Eurooppaa. Ja sitten 40 Eurooppaa enemmän, mutta sanotaan, että ne jenkit hyvänä kakkosena. Skandinaavia tuli parhaiten kahden aikaa iltapäivällä, 10-15
10-15 metriin. Ja tosiaan, että olin iloinen siitä, että niitä sinkkuja tuli loki mennen tulleen. Aina mä kuulin sieltä sen jonkun ohon tai rupesin epäillä, että nyt on tuttu asema, niin mä yritin kaivaa sen esille. Ja ehkä mä onnistuin siinä ihan kohtalaisesti. No, kyllä se joutui akka sitten nöyrtyyn, kun ei saanut sitä 10 000 rikki, mutta sanotaanko näin, että mä päätin taistella niin paljon lukiin kusoja, kun mä vaan pystyn. Ja niin on itse ihan tyytyväinen. Muuten tässä kuvassa on, se oli rannalla aika paljon korallia, ja kun on Intian valtamerestä kyse, niin sehän on kuitenkin semmoinen meri, että siellä ei ole leikkimistä, että siellä on kunnon aallokko, niin ne aallot oli huuhtonut korallia tuonne rantaan, niin sitten niitä käytettiin siellä aika paljon koristeen. Oh, nyt rupeaa väsymys painamaan, niin kuin näette. Ja lisäksi mä olin vähän palannutkin tuossa jo, että antenni hommissa. Mulla oli sama juttu. Eka OH, leki tuli paikalle. Mulla oli sama juttu Rodrikoissa, että mä käyn vähän ripustelemassa, että oli lämmintä, mutta lyhkäiset kasarit ja kädet palo heti. Joo, ja sitten se oli hyvä, kun niinku ensimmäisenä pallot niinku täältä ylhäältä päin. Joo, korvalle. No niin, sitten. Käytössä olet taajuudet ja kellonajat. Mä ajattelin, että mä teen tämmöisen listan, jotta näette vähän, niin kuin, että miten se homma pyörii. Ja 20 oli siinä mielessä loistopandi, että sinne pääsi aina pakoon, jos ei niin kuso muualla kuukella. Ja siellä oli keliä oikeastaan ympäri vuorokauden. No niin, sitten tuli tämä viskiviski. Mä olin muuten ensimmäistä kertaa viskiviskissä elämäni aikana. Ja kyllähän siellä oli asemia, siellä oli kova tahti ja siellä oli sitä ja tätä. Mutta kellit oli aika häiriölliset, että välissä meni ihan down, sitten pamahti yhtäkkiä niin, että meinas etsetti lentää korvilta. Se oli aika niin kuin sanotaan rasittavaa vorkkia. Miettikääs, sä oot jo vetänyt niin kuin pailappia niin kuin viikon verran ja sitten sä lähdet jäädä kisaan. Mulla oli vähän pallo hukas, mä myönnän sen, että mitäs mä nyt tätä niin kisaa pyöritän. Mä meinasin osallistua Opandiin, mutta sitten loppujen lopuksi, kun mä katsoin niitä kusoja, niin oli kaikista paras osallistua tähän 40 luokkaan. Joo, ja se kannatti. Tämmönen sitten sain. Reunionin ykkönen, no ei siellä kyllä ketään muita ollutkaan. Afrikan kakkonen, no ei siellä muita ollutkaan. Mutta tästä mä oon ylpeä, mulla on Reunionin rekordi. Et meikä rikkoo se. Sehän ei tehdä. Joo, kyllähän mä tosiaan niin kun yritin tasata sitten siinä vorkkimisen ohella, koska ethän saa sitä niin kun CV:tä. Jaksa kun sen tietyn ajan ja sitten pitää vähän rentoutua. Se oli kiva uira. Tosin sitten kun mä olin jo siellä käynyt, niin sitten mä sain kuulla, että siellä on haita. Et sitten tulikin vähän sille, että katselin, että mistä se evä näkyy. Sitten mä pörräilin autolla pitkin saarta katsellen. Siinä on sieltä Tulivuoren suunnasta kuva. Niin kuin näette, siellä on aika tämmöinen pilvinen tai sanotaan sumunen maisema, johtuen just siitä Tulivuoresta. Ja toki sitten kun sai olla yksin. Mä en oikeastaan, kun mä lähden tällaiselle reissulle, niin mä mielellään lähden yksin, koska mä saan ihan täysin keskittyä siihen omaan tekemisiin. Mä tarvin sen tietyn sellaisen rauhoittamisajan. Miettikääs, jos siinä olisi joku toinen mukana, niin olisi varmaan huomattavasti laiskempaa tuolla. Saanko kysyä yhden asian? No. No. Si
siellä oli upeat biitsit. Ja tota, aika rauhalliset biitsit. Tuossa on aika hyvä tämmöinen kuva. Ja tämmöinen lakuunityyppinen juttu. Ja tota, mä otin ton alimman kuvan sen takia, että se kuvaa sitä, että miten kirkasta vesi on. Mä seison vetessä. Onko siellä koraliliitto tuolla kaukana? Oh. Se on ihan paikka. Ja tästä näkee sitten paikallista katukuvaa. Se oli aika helppo ajella. Ja se oli tämmöinen pieni liikenneympyräkin, niin mun piti ottaa siitä kuva, kun tota, niin se oli niin surkeen näköinen siellä, että välttämättä Mutta se oli aika, hei, mä väitän, että tää maa on siistimpi kuin Suomi. Meet Helsingissä Espoosta jossain tuolla niin kävelemään niin esimerkiksi viikonloppuna juolla, niin joka paikassa roskaa. Mä en nähnyt tuolla roskaa, se oli siis ihan putipuhras. Kannattais käydä Salossa. Mulla on se ekskursio vielä käymättä. Iso ero, Rodriguezilla tietysti. No, sitten varmaan ihmettelette, että mikä toi on toi pallokuva. Tennispalloja. Siellä oli naapuri Villas, tota, asui semmoinen perhe, jossa oli pojankotiaisia, varmaan 4 vai 5, ja jotakin ne tykkäsi pallotella. Siellä oli välissä, ne pelasi kuossia, välissä siellä pelattiin jalkapalloa. Ja sitten aina tuli mun tontille tota, niin, sieltä palloja, että tuossa on yhden päivän saalis. Että aina välissä kuului jostain pam, kun, tuli, tota, niin, kun ne pelasi kuossiakin. Sitten katso silleen, niin, että on katso ja kuinka kiukkuneen, kun ne tota, tuli sitten varkain hakee niitä palloja. Mulla oli kato omat pelit, mä en ehtinyt niitä heittelemään. Tulee jo Vantaan Jumbo vastaan. Sitten siellä oli Jumbo. Se oli aika mahtava iso marketti. Mun oli pakko nyt laittaa se tähän, kun on Vantaakin Jumbo. Niin, tämmönen niin kuin oikein tämmönen viimeisen päälle niin turistijuttu. Ja, ja kun joulun alla siellä olit, niin se oli ihan hirveä niin joulusuulinkin. Se oli muun muassa sellainen yksi kauppa, joka oli täynnä joulupalloja. Miettikäs. Siis siellä oli tuhansia joulupalloja. Ja tota, ilmeisesti siitä, se oli leijyy, en tiedä. Ja tuota, se naapurivillas asuva perhe laitti jouluvalot jossain vaiheessa. Niin se oli se koko talo koristeltu ja jokaisen puskat ynnä muuta amerikkalaisesta tyyppisestä. No niin, herrat, tystny. Siellä on. Sitten, väärän tunnelmia. Kaikki hyvä loppu aikanaan. Miettikää, 344, oho, uniikkia kusoo. Ja eikö ole muuten aika hyvin? Kaiken kaikkiaan tuli kusoja 6875 kappaa. Näin paljon mä joudun nörtymään siitä mun 10 000:sta. Mut mä oon tyytyväinen reissuun. Oli upeeta olla siellä. Ja vaikka mulla oli jalka kipeänä, niin silti mä pärjäsin siellä silleen, että ei tullut mitään katastrofia. Ainut oli se, että kun istuit pitkään, niin se ei tehnyt kyllä todellakaan hyvää. Mutta jäipä nyt sitten ainakin tältä reissulta porkkanaa 10 000 kuson saavuttamiseksi, ja kyllä mä sen vielä jonain päivänä aion rikkoa, jos toivottavasti on hyvät keulut. Hei, hyvin kuuli QRP. Juu, Hämeenlinnasta tuli 2 QRP-asemaa. Hän oli toinen ja sitten tämä... Joo, ja mä ajattelin siinä, että okei, että he on lähtenyt testaamaan, että miten mä kuulen, että onko mulla uppakorvat. No mä ajoin siinä 600-800 ulos. Joo, tästä sitten näkee tämän saudon. Eli mitä mä vorkin? 40 tuottosin pandi ja toi 160. No, eihän niitä tietysti voi verrata, ne on aivan 160 on oman laatuisensa. Mutta korostan sitä, että 2 kusoo Suomeen. Se on teitä aika iso effortti, niin ajatellen, että 80 ja 160. Putternutit tuonne 80, 2 putternuttia
86 sorvaa. Niin. Ja sä olet 60 kauheat kiipeilyt ja L-vertikaalit ja 46 sorvaa. Kuule sitä, se on se peritio. Se oli aika helvoti niin kuin kahdelle alimmalle bandille. Että olisi toivonut, että olisi vähän enemmän kusoja siellä. Kyllä, kyllä. Siis mä yritin sitä 10 tonnia, mutta minkäs teet, kun ei tuu. Sä voit uudestaan sinne. Joo, se olisi hyvä idea. En mä sinne, tai no voisin sitä ajatella, mutta sanotaan, että ehkä se olisi sitten joku toinen. No me 3 kertaa. No niin, sitten mä lähdin vauhdilla kotimatkalle. Ja mä tosiaan, kun mä oon tuolla reissua, niin mä suoritan. Ja mun joku ystävät on sanonut sitä, että kun niin kuin esimerkiksi kun mä oon ollut workkimassa Karjo-ohjelua tai Lopella, että mä en kuule enkä näe mitään muuta kuin mä workin. Ja mä voin kertoa, että siinä kun mä workin, niin kyllä siinä joskus on mennyt 7 tuntia niin, että mä tajuan yhtäkkiä, että okei, mä oon istunut tässä työpäivä. Auton palautin vuokraamoon, lennot Reunion Mauritius Pariisi Helsinki kautta. Ja tuolla tullissa mä sain ruuneperi selittää, kun mulla oli sani iso pahvilaatikko, jossa oli nippusiteitä, koksia, teippiä. Ja just oli ollut ne Pariisin iskut. Niin ihan oikeasti mun tuli hiki, kun mä siellä selitin. Ja mä olin varmaan ihan syyllisen näköinenkin, kun mä siellä selitin, että mihin mä näitä tarvin. No joo. Ja sitten niin sellainen homma vielä, että mainitaan nyt tähän nyt 2 viikkoa myöhemmin. Samalla lennolla oli se, kun Mauritiuksesta lähti lento, tai niin kuin se, kun 2 viikkoa myöhemmin, kun Mauritiuksesta lähti lento Pariisiin, niin siellä oli se feikkipommi. Ja se oli just sama lento, millä mä olin aikaisemmin lentänyt. Joo, lisää info reissusta. Saa kysyä muuta. Lipusesta löytyy toukokuun numerosta juttu. Oletko naimisessa? Sitten mulla on nämä nettisivut plus logi siellä vielä olemassa. Eli www.sr.oho2yl.com. Ja tässä on nyt se QSL-kortti, joka lähti porukoille. Ja kuka tuon kortin teki? Teitkö itse? Ei, kun on uusi Laura-Pertta Viski. QSL-kortit on postitettu, Lotvi on updateattu ja jonkin verran tulevia direktejä, niihin mä oon niin pyrkinyt vastaamaan sitä mukaan, kun niitä on tullut. Ja tää oli tämmönen reissu tällä kertaa. Lämmin kiitos teille kaikille, jotka mua autoitte, jotka workitte mua ennen kaikkea. Ja tuukaa workkimaan seuraavaakin reissuun. Kiitos. Mä pistin tuonne tommosen kuvan, kun siinä on operaattori 40 vuotta sitten. Hyvä. -10. Entä se kysymys, oletko sama ihmisessä? Aika ei se vastaa. Kuka on workinut Niijäksellä, Annen? Oikein tosi Niijäksellä. Käsi ylös. 3, 4, 5, 6. Oli ensimmäinen kuulemma. Ulko mainittiin, pitää vaikka katsoa täältä juttuja. Mikä se on? Ei mainittiin. Sitä se oli ensimmäinen, kun mä silloin nuorena mennä tyynneltämään, että hänen workitti. Pistäpä Anne sen sijaan vielä, missä ne suomalaiset oli. Pistäpä Juha näkee omaan kutsutaan. Sen Mauritiuksella, mutta mä voin kiinni. Kyllä, mä olen aika myöhään hereillä. Missä ne suomalaiset oli listattuna? Ja Legi ja Bertta Urveja. Se oli järjestetty. 2 Juhaa. Ja mä korostan sitä, että mä en ole mikään piimijakka, eli mulla on tämmösiä vertikaaleja, tämmösiä niinku omakehitteisiä antennia ynnä muuta vastaavaa. Mä haluan liputtaa sen puolesta, että vähemmällä pärjää.